Tuokaa ruumisvaunut, jotta voin täyttää ne vihollisillani. Eikö muistelmia kirjoiteta juuri siitä syystä, jotta voi kehua itseään ja tuhota vihollisiaan. Viholliset yhtä kaikki kaatuvat siinä samalla, kun totuuden miekka alkaa heilua. Mutta jo riittää jaarittelu, sillä kuten hyvin tiedetään, minulla ei ole vihollisia, vain hylättyjä rakastajia, ja heillä on omat muistonsa. Näin alkaa tällainen kirja kuin Vampyra Maila Nurmen tie Hollywoodiin, ja tämä lainaus oli Maila Nurmelta itseltään, en tiedä tuntemattomasta ajankohdasta ja kontekstista ei sen tarkempaa tietoa ole. Mahdollisesti jopa tästä The Vampire Showsta, mitä 50-luvulla tuli amerikkalaisissa telkkareissa. Tosiaan luin tällaisen kirjan tässä noin viimeisen parin kuukauden aikana, ja tämänhän on kirjoittanut sellainen tyyppi kuin Sandra Niemi, joka on sitten tää on toi Maila Nurme on siis hänen tätinsä oli, eli tämän Sandra Niemen isä oli Maila Nurmen veli. Ja tää Mailankin alkuperäinen nimihän on, tai siis se on sukunimi kanssa Niemi, mutta muutti sitten sukunimensä Nurmeksi, kun meni Hollywoodiin ja ajatteli vähän, heitti tällaisen storin, että on Paavo Nurmelle sukua ja vähän tämmöistä. No, kyllähän te tiedätte, jokainen luo oman legendansa, myös Hollywoodissakin, joten se oli vähän tässä idea. Mutta ajattelin vähän kirjasta tästä puhua pikkasen, koska mulla on vähän kans kanavalla pyydetty, että välillä puhuisi enemmänkin tällaisista leffa-aiheisista kirjoista, mitä lueskelen, niin tästä sitten vähän sellaista. Tää on itse asiassa mun mielestä, Maila Nurmihan on Suomen sukuinen nainen, näyttelijä, joka kasvoi tällaisessa hyvin niin suomalaisyhteisössä Amerikassa. Nyt en muista sitä kaupunkia tarkasti, mutta siellä kasvoi ja oli tällaisen saarnamiehen tytär ja aika semmoiset konservatiiviset arvot oli siellä huushollissa ja hän ei sitten kuitenkaan tällaista touhua ihan hirveän kauan jaksanut katsoa ja lähti sitten nuorena tyttönä ensin New Yorkia ja sitten sieltä Hollywoodiin ja halusi kovasti viihdeuralle ja viihdebisnekseen. Kaiken näköistä jännää sitten siinä tapahtuu siinä 40-luvun holleilla, kun Maila Nurmi oli parikymppinen mimmi vasta. Siinä esimerkiksi oli lyhyt suhde Orson Wellesin kanssa ja Orson Welleshan pamautti tämän Nurmen sitten paksuksikin ja ilmeisesti tämä Orson Welles ei ikinä saanut itse tietää tästä, että oli skidi, mutta skidi laitettiin sitten adoptioon ja Maila Nurmi oli sitten tästä tietysti vähän silleen, jäi vähän paskamaku suuhun tästä Hollywood-meiningistä sen osalta. On muuten kiinnostavaa, että ne sitten palas kyllä myöhemmin Orson Wellesin kanssa uudestaan jonkin sortin suhteeseen. Se oli ilmeisesti jotain samoja aikoja, kun Orson Welles kuvasi elokuvaa Lady from Shanghai, missä oli sitten Wellesin sen aikainen vaimo Rita Hayworth pääosassa, niin tämä Maila Nurmi oli ainakin muistiinpanoissaan siinä sitten selittänyt sitä, että puhuikohan hän oikeastaan minusta, kun puhui jotenkin, että en voi ikinä unohtaa tätä naista ja näin poispäin. Saa nyt nähdä, joo, mutta siis mennään pikkasen siitä taaksepäin kanssa, että tämä Sandra Niemi kirjailijahan nimenomaan näitä löysi isot kasat näitä Maila Nurmen päiväkirjoja, mihin aika pitkälti tämä kirjan teksti siis perustuu ja näistä on sitten kasattu tällainen niin kuin kokonaisuus. Täytyy kyllä ehkä se sanoa, että koska kirjoittaja on sukua tälle kohteelleen, niin tämä aika silleen silkkihansikkain käsittelee tätä Maila Nurmen tarinaa. Mulle ei ainakaan rivien välistä mulle ei kyllä välity, että tämä olisi mitenkään erityisen helppo tai ehkä edes erityisen kauhean mukavakaan ihminen mun mielestä tämä Nurmi näiden juttujen ja todella hankalan oloinen persona. Joka tuntui polttaneen sillat vähän sinne sun tänne tässä uransa aikana. Eli se on ehkä pienenä kritiikkinä ja mun mielestä ehkä sellaisena hyvänä vähän niin kuin heads upina, jos tätä kirjaa lukee, niin tässä pitää ottaa vähän sellainen niin kuin mediakriittinen suhde ihan niin kuin kirjoittajan oman position ja siitä, mistä hän näitä juttuja tekee. Ja selvästi sellainen niin kuin ihailu tämmöistä etäistä sukulaistätiään kohtaan niin kuin tuntuu välittyvän tästä
kirjan kirjoituksista sitten. Mutta on täällä kiinnostavia storeja. Tosiaan esimerkiksi tuo Orson Welles jutun lisäksi tässähän on sitten se story, että Maila Nurmen ainakin omien sanojensa mukaan Howard Hawks olisi sitten niin kuin ollut kiinnostunut tekemään hänestä semmoisen ison tähden 40-luvun lopussa. Vähän niin kuin seuraava Lauren Bacall olisi ollut tämä ideana, mutta Maila Nurmi ei kuulemma suostunut menemään korjauttamaan hampaitaan ja sitten repi noin Hawksin paperit ja heitti roskiin ja sanoi, että haista sinä äijä vittu ja lähti ovesta ulos. Eikä kyllä Maila Nurmesta sellaista legendaa sitten tietysti tullutkaan kuin Lauren Bacallista ja näin, mutta sitten tässä käydään läpi aika paljon sitä periaatteessa hänestä uran kohokohtaansa siinä 50-luvun puolivälissä, kun tuli tosiaan tämä Vampire Show yhdysvaltalaisesta TVstä. Tästä ei ilmeisesti ainakaan internetissä ihan super paljon erilaisia klippejä löydy tästä showsta, koska noin 50-lukulaiset ohjelmat, niissä ei oikein ole semmoista selkeätä consistency, että miten ne on nauhoitettu ja mitkä niistä on säästynyt ja mitä kaikkea tällaista. Mutta Vampire Show oli siis sellainen idea, että tämä TV-yhtiö näytti vanhoja kauhuleffoja, joihin heillä oli oikeus näyttää. Ja Vampire sitten, tämä hahmo, minkä Maila Nurmi loi, niin sitten heitti tällaiset alkuspiikit aina siihen, vähän tuommoista runoa ja creepyä ja vähän semmoista huumoria siellä kanssa kyljessä ja näin poispäin. No aika makeita juttuja, ne mitä on itse nähnyt tuosta näitä spiikkejä. Ja tästähän on ollut hirveästi sitten juttua, että mihin kaikkealle tämä oikeastaan onkaan vaikuttanut, tämä Vampira ja Maila Nurmen jutut, koska no tässä oli siis myös sekin asia, että mihin Maila Nurmi vaikutti, että hän oli siis tämmöinen live action malli tolle, mikäs tää on tää Prinsessa Ruususen tälle Pahatar-hahmolle, että sillä oli, että periaatteessa se Disneyn hahmokin, se estetiikka tulee periaatteessa Maila Nurmesta. Sitten on vähän teorisoitu sitä, että olisiko esimerkiksi vaikka niin kuin joku Disneyn Milla Magia mahdollisesti vaikuttunut vampirasta. Sitten yksi ihan selkeä esimerkki on Elvira, tämä Mistress of the Darkness. Sehän on niin kuin, no ei sitä ole suoraan myönnetty, mutta tässä kirjassahan on sitten sellainen kiinnostava juttu siitä, että siitähän käytiin oikeudessakin ja alun perin se Elviran piti olla niin kuin uudelleen lämmitelty vampyra, missä sitten vanhempi Maila Nurmi olisi esittänyt tätä Elviran, eli Cassandra Petersonin vampyran äitihahmoa, jos saatte kiinni, mitä saa tästä ajan takaa, mutta niihinkään sopimuksiin ja ehtoihin tämä Maila Nurmi ei sitten suostunut, joten tuottajat lähti sitten tällä Elvira-konseptilla. Se mikä tässä muuten kyllä hienosti tulee tästä, kun vielä vampyra-hahmosta puhutaan, niin mun mielestä se on kyllä silleen, oli tästä Maila Nurmen niin kuin persoonan hankaluudesta tai ehdottomuudesta tai tällaisesta omapäisyydestä, mitä mieltä vaan, niin sille on kyllä kuitenkin annettava krediittiä, että hän kyllä pyrki kynsin hampain tästä omasta luomuksestaan pitämään kiinni ja siitä oikeuksista, mutta se ei sitten valitettavasti oikein ei oikein Hollywoodissa ilman vaikutusvaltaisia tahoja tai sitä itseään, eli rahaa, niin sellaiset jutut ei nyt oikein toimi. Ja aika vähän kompensaatiotahan on Maila Nurmi saanut koskaan sitten silloin eläessään näistä vampyran minkäänlaisista oheismyynneistä tai mistään muusta. Eli se on vähän siinä mielessä surullinen story mun mielestä se. No, aika monellahan on varmaan Vampyra ja Maila Nurmi tunnettu sellaisesta elokuvasta kuin Plan 9 from Outer Space, tämä Ed Woodin klassikko kalkkuna-elokuva, joka 80-luvusta eteenpäin sai jo tällaista ihan uudenlaista prestiisiä vähän niin kuin maailman huonoimpana elokuvana. Ja tässähän Maila Nurmi sitten näyttelee. At the funeral of the old man, unknown to his mourners, his dead wife was watching. Sounds like Kay's in trouble. Ja se on vähän semmoinen, mutta se on niin kuin makea leffa mun mielestä ja kaukana siinä mielessä niin kuin maailman huonommasta elokuvasta, että se on ihan äärimmäisen viihdyttävä ja hauska leffa.
Mutta valitettavasti tässä kirjassa ei ihan hirveästi siitä elokuvasta puhuta, koska ilmeisesti Maila Nurmi ei ole kauheasti kirjoittanut siitä muistiinpanoja. Ainoastaan sen, että hän itse vihasi tätä koko tuotantoa ja piti sitä ihan täytenä roskana koko juttua. Ja taisi ilmeisesti nähdä ensimmäisen kerran tämän elokuvan vasta joskus 80-luvulla, kun tämä oli tullut tämä uudelleen nostatus tästä Plan 9:ista tämä. Oliko se Golden Turkey Awards, missä ne palkitsi sen ja sitten se sai tällaisia uusintaesityksiä. Ja sitten Ysärillähän uudestaan se nousi vielä, kun toi Tim Burtonin Ed Wood-leffa tuli. Ja siinä leffassahan se Lisa Marie esittää tätä Maila Nurmea vamppiiraa näin. Ja siinä oli pari kertaa tuli tässä myöhemmin uralla tällaisia nostoja siinä, mutta se mikä tässä oli kyllä silleen jotenkin aika surullista tässä koko kirjassa se, että täällä Maila Nurmella tuntuu olleen menneet tämä ura niin kuin periaatteessa melkein heti sen Vampire Shown jälkeen niin kuin siinä 50-luvun puolivälissä. Niin ihan semmoiseen, niin kuin, eikä oikeastaan minkäänlaista sellaista niin kuin renesanssia tai mitään muuta rooleja oikein ei missään kohtaa tuu. Ja tämä onkin oikeastaan mun mielestä siinä mielessä tosi tavallaan vähän surullinen. Ainakin sellainen katkeran suloinen tarina siitä, että tämä eli tämä nainen kuitenkin tosi vanhaksi, että tämä kuoli yli 80-vuotiaana. Oliko vuonna 2007, niin periaatteessa 50 viimeistä vuottaan niin hän eli niin kuin ihan äärimmäisessä köyhyydessä ja oli vielä niin kuin sairasti vakavasti ja joutui kävelemään kävelykepin kanssa ja kaikkea muuta, mutta sellaista tiettyä sinnikkyyttä ja kapinahenkeä naisessa kuitenkin oli ja se on jotain mun mielestä sellaista, mikä oli jotenkin tosi. Sitä on jollain tavalla tosi paljon arvostettavaa, että joku päättää elää noin omilla ehdoillaan ja silti sinnitellä ja pysyä noinkin kauan niin kuin hengissä näin. Mutta mä oon itse aina kiinnostunut tosi paljon vähän tämmöisestä niin sanotusta Hollywoodin dekadenssista ja tällaisesta niin kuin pimeästä puolesta ja särkyneistä unelmista ja kaikesta vähän semmoisesta varjopuolista, mitä tällaiseen elokuvan maailman unelmatehtaaseen niin sanotusti kuuluu. Ja mun mielestä tämä Vampire-kirja on kyllä mun mielestä oikeastaan aika hyväkin semmoinen kaleidoskooppi siitä koko Hollywoodin historiasta. Ja täällähän vilisee paljon hahmoja ja justiinsa tätä pimeää puolta. Täällähän on tunnettuja tyyppejä. Täällä puhutaan pitkät pätkät James Deanista esimerkiksi, kun tuo Maila Nurmihan oli sen hyvä kaveri, se on ilmeisesti aika hyvin todettu, että se ei ole kyllä mitään ihan paskapuhetta, että ne oli oikeasti hyviä frendejä. Ja kaikkea tosi omituista, että kun he kuulemma yhdessä teki jotain okkultistirituaaleja James Deanin kanssa, ja James Deanin kuoleman jälkeen häntä koitettiin jossain spiritismi-istunnoissa manata esiin. Ja sitten tässä oli Marlon Brandosta juttua kanssa, että heillä ilmeisesti oli jonkin sortin kaveri kautta seksisuhde Marlon Brandon kanssa, ja Elvis Presleykin vilahtaa jossain kohtaa, käväsee ja näin. Ja paljon tällaisia tyyppejä tässä sitten on, mutta semmoinen ehkä, mikä mun mielestä tässä on, tämä kirja ei ehkä ole sellainen niin kuin jotenkaan, tämä ei ihan alusta loppuun kanna silleen, että saisit koko ajan ihan super kiinnostunut. Tässä mun mielestä mennään tosi pitkät pätkät, jaaritellaan vähän semmoisia ehkä ei lukijalle välttämättä niin super mielenkiintoisia juttuja jostain yksityiselämästä. Mutta sitten tässä ihan lopussa tämä niinku kääntyy mun mielestä vielä niinku ihan tosi hyvään suuntaan. Eli tässä on, oliko se nyt toka vika luku tässä kirjassa on se, kun tämä Sandra Niemi kertoo sitten siitä ainoasta kerrastaan, kun hän aikuisena tapasi tämän Maila Nurmen. Ja se oli 80-luvun loppua Hollywoodissa. Ja siinä sitten se jotenkin, tämä kirjassa tulee semmoinen niinku ihan erilainen henkilökohtainen taso siinä kohtaa, kun hän puhuu näistä kohtaamisestaan Vampiren kanssa. Ja se kohtaaminen antaa myös tälle kirjalle ehkä paremmin sen kontekstin, että minkä takia tämä kirjoittaja kirjoittaa tästä kohteestaan niin kuin tällaisella vähän ehkä ihannoivalla ja romantisoivalla sävyllä ja kaikkea. Se jotenkin antoi niin semmoisen lopullisen järjen mun mielestä tähän, miksi tämä on tehty tälleen, kun tämä on kirjoitettu näin. Ja sitten mun mielestä se oli aika hyvä semmoinen vähän niin kuin loppuluku tähän hommaan, että tosiaan, koska se oli se Maila Nurmi sille Orson Wellesin kanssa, niin oli se lapsi tullut ja sitten se oli sen sinne adoptioon pistänyt. Niin se ei, Maila Nurmihan ei koko elinaikanaan tiennyt, että missä se on ja kuka se periaatteessa on tämä hänen skidinsä sitten. Mutta sitten tässä kävi semmoinen juttu, että tämä Sandra Niemi sanoi, että oliko hänen oma tytär vai oliko hän itse vai miten se meni, että oli laittanut johonkin näihin My Heritage-juttuihin näitä
niin kuin sinne, että ketä tähän mun sukuun kuuluu ja DNA ja näin poispäin. Niin sinne oli sitten sattumalta tää äijä, joka oli sitten Orson Wellesi ja Maila Nurmen lapsi, niin se oli sitten kans löytynyt sitä kautta ja sitten tää selittää, että niin kuin, joo, sä varmaan haluat kuulla sun mutsista, että mulla on aika monen story kerrottavana, että tämmönen kirja on just tulossa, mutta mä voin kertoa ja näin. Ja siinä oli sitten kans vähän semmonen, niinku, se oli aika makea tää loppu, että tämähän ne on sitten kuulemma hyvissä väleissä tälleen nykyään sen äijän nimi oli semmonen kuin David Patter, joka on joku asianajaja Jenkeissä, joka on kuulemma Joe Bidenin frendi jostain kouluajoista lähtien ja tälleen, että aika jännä tää homma. Ja sitten siinä oli ehkä vähän semmoinen katkeran suloinen juttu se, että tämä David Putter on niinku joku tämmöinen tosi hotshot asianajaja ja äijä ollut niinku aina. Ja sitten tämä puhuu just tämä Sandra Niemi siitä, että on tosi sääli, että tämä vampira etti vuosikymmeniä sellaista tyyppiä, joka niinku asianajajana voisi hoitaa tätä niin kuin näihin vampiraan liittyviä oikeuksia ja muuta. Ja little did she know, niin tämä oma biologinen poikansa oli sitten tällainen ihan kovan luokan asianajaja ja tällaista. Ja sitten tätä yhteyttä ei sitten, tämä on vähän tämmöistä kohtalon ironiaa sitten tämmönenkin näin. Kirjaa voin varovasti suositella, jos aihepiiri kiinnostaa. Ei tämä mun mielestä mikään täydellinen ole, mutta tosi kevyttä luettavaa ja mun mielestä vähän tämmönen siistin pienimuotoinen katsaus sellaiseen pieneen henkilöön ja pieneen nurkkaan Hollywoodin historiassa, mihin ei ehkä yleensä niin paljon keskitytä. Eipä mitään, jos olette lukenut kirjan tai tiedätte vamppiirasta tai teillä on ajatuksia vamppiirasta tai muuta, niin heitetään ne tuohon kommenttikenttään ja nähdään me taas sitten seuraavan videon taikka live-lähetyksen parissa. Mä lopetan tällä kertaa tähän. Se on moro!